Tuli! Sinne meni! Ja tyylillä! 10 pistettä ja papukaja merkki. Sitten, onko täällä mitään meikäläisille palautumme? I know, but I wanna check. Eikö mä saa tonne mennä? Ei sinne saa mennä. Me ollaan alle siinä, mutta me ei saa mennä mihin me halutaan, vaikka me tänne justiinsa hyökättiin. Joo. Ihan miten vaan. Where is my goddamn treasures? I want my treasures now! Koska täältä pitäisi olla mahdollista saada Hopeille ase, josta pystyy tekemään. Sitten myöhemmin minä voisin luokitella, että Ultimate Weaponi. Koska tämä ei ole nimellä sillä niin kuin määritelty, että onko se nyt Ultimate. Tämä on se ainakin yksi niistä parhaimmista, mitä minä olen mieltä. Siihen tyyliin, mitä mä taistelen. If it's close to the Falsi Eden, they're probably headed for the heart of the sanctum. Ja sitten myös yksi ase Snowlla. And if they destroy it, bad things are gonna happen. So long as they can, they'd better get there before they do. Pitkä ura. Yeah. Let's move. Hey, go! What the fuck do you want? Joo. Vaikka, että nyt on aika hyvä paikka ottaa Sentinelia synergisti käyttöön tässä vaiheessa. Just in case, just in case. Ei, kun se oli vaan King, okei. Okay, näitä on meikäläinen harjoitellu ja puotellu jo muutenkin, niin eihän tämä nyt on mitään enää. Tänne vaan kuule poika. Ja totanpa nytte, rimmatsi sinun kanssa, sinulla on tutun näköinen naama. Minäpä pistän se uuteen muotoon ja muottiin, saakeli. Ei susta kohta nykytaidetta. Come on then. Ettäkääpä ne buffit. Joo. Vielä. Joo. Mitä muuta tulossa? Okei. Okay. Ja go. Come on then. Kuinka nopeasti sä stackeri täytte? Ei näköjään kovin nopeasti, mutta ei se mitään. Joo, hurlikaneet ei enää edes niin pahasti. Hey, look at that. Voi helkkari, kun minulla korvaa kotiin. Tulee hiljaista keskittymistä, kun pitää rapsuttella korvaa. Kaiken taistelun tiimityksessä. No niin, kaveri. Katsotaan, se on kysymystä miehestä mihinkään. Siinä oli hyvin pieni mahdollisuus ottaa tuota niin saa ja otettua hengintä ennen kuin se menee tähän olon muuttoon, mutta ei näköjään ihan saa. Come on. Joo. Fucking. I will kill you tonight, monster. You will fall and bleed to that. Joo, nyt näyttää hyvältä. Oi, sinne meni. Hehe. Ja se olisi vaikea. 4 000, joo. Ja saman verran vissiin mitä aikaisemminkin. Siellä iso osa mestasta. For real peli. We're never gonna make it. Not with an attitude like that we won't. Älä heitä mulle näitä automaattisesti näitä taisteluita. Minä tiedän, minä taistelen kyllä jos on pakko. Hei. Äläkääpäs kuulkaapas, kun minä kahtelen aarteita. First things first. No, first things first. Tuolla joku random siviili kävelee. What the hell are you doing? You fool! You're gonna get yourself killed! Killed! No ei mitään. Voi. Oi. Where's my treasures? Have you seen my treasures? Katsotaas näkyykö tuolla kaukaisuudessa missä. Tuolla muuten saattaa näkyä. Hei hei! Jos kerkeätte hyökätä, niin sitten joo. Mikäli ette kerkeä, niin too bad. Tässä. Misähän mä sen näin? Olin näkevinä. Oliko se tämmösen tyypin pää, joka täällä heilu? Can't be! Can it be? Ja se muuten taisi olla semmonen pää, joka täällä heilu.
Wop, wop, yoink, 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 ei! No yoinks here. Oi, oi. Ei kun tuu ensin. Älkääpä vielä. Mennään tällä. Mennään tällä ensin. Oi, provoki onnistui saman tien kaikki. Ai että, nyt se meni hyvin. Se meni oikeesti hyvin. Joo, antaa tulla. Nokkikaa vaan, niin kuin saa sitten palakkaa siitä. Kohta saatte turpaa siitä hyvästä. Naamot rullalle ja niin poispäin. Joo, come on. We need buffs. A little bit. Nice. 20 tonnia. Noniin. Loppu se stunnaaminen. Tota kato kukkaan perhana. Kyllä tulee buffeja. Joo, olen aika varma, että uskalletaan lähteä. Nyt mennään, eikä meinata. Oi, että kyllä. That damage right there. Joo, sinne vaan. Ne heittää tuolla noita AOE-spellejä, niin saa stackereita lisää. Ja seuraavaa vaan. Seuraavaa vaan. Kyllä nämä putuaa, tarvii mitään ruveta liikaa miettiä. Take a high road. Noi. Vielä. Vielä yksi. Missinkin. Oh, come on, please. Hyvä sinä. Ei, kun kuka? Hope. Joo, hyvä Hope. Korjaan Hope. Hop. Onee. Saakeli. Battlet. Mulle riittää tämä battlaaminen. Come on. Hyvä. Kyllähän se on helppoa kuin heinän teko, mutta... Please. Enough of this! This is madness! Madness, I tell you! Arteta, please! Missä mitään? Behemoth kingikin mukana tullut reuhamme. The fuck? Kyllä tuossa aarteet. Äläpä! Älä! Sitten älä tee. Mä mielellään vaikka väistelen vähän sen. Just in case. Tuolla taitaa näkyä. Älä nyt vihti! Oi saakeli, minä leikkaan tämän kyllä pois. Noi! Oli jännää. Noi kyllä. Tuskaa. Sitten. Nyt vihdoin viime. Tuolla näkyy yksi aari, mutta enhän mitään selän... Oi, takana missannu. Selän takana missannu. Nope. Okei. Okay. Joten onko tämä nyt jompikumpi niistä kahdesta assesta, jonka minä haluan? Please! Please be weapon! Rebel heart! Oliko se minkä minä tulin täältä hakemaan? Nyt pitää luntata. Oh god, missä sinä olette täällä? Joo, kyllä se oli yksi niitä lisää. That is good. Sitten vielä yksi ase täältä puuttuu. Semmonen, jonka haluaa, että muuten nyt ei ole sillä välttämätöntä, jos jotain vähän missailen. It's all fine, good and dandy. Dandy, what is this dandy? En minä tiedä. Dandy meininkiä, joo. Tää kohta laittaa kyllä hamma paussillekin. Kahtua vaan, että tulis... Tuossa on leikattavaa, en minä tiedä. Niin siinä on vielä mitenkään päin kahta episodia. Ja pitää kuitenkin laittaa kohta ainakin matskut tältä, jos ei mitään muuta. Katsotaan vielä, että mikä täällä on meillä skene tulos. Aa, että sillä lailla. Semmonen skene tulos on, joo, poika, no. Onko minun pakko sinua vastaan tapella? Really? Repeating this guy? No eikä siinä varmaan yli 10 minuuttia toivon mukaan mene. Eikä mene. Höppö. Ei mene, kun laitetaan sillä, että ei mene. Let's do this. Come on then, let's dance. Tulehan sieltä. Hyökkäät. En minä oottamaankaan, jos ette halua tuu sieltä. Noniin. Silloin se innostui, kun minä olin lähes pois. What are yours? Okei. Okay. Joo. Ja sitten otella, että meillä tulee buffit, niin päästään hakkaamaan tämä päivintä oikein nopeasti, tyylikkäästi, tehokkaasti. Come on! Hettäkö niitä buffeja nopeampaa? We need them buffs now! Thunder element, okei. Okay. Joo. Mitä? Sillä on joku tommonen, millä se pystyy ottaa ja debuffaamaan minua. Come on, hän on tuossa nyt enää mitään mieltä.
Okei, nyt riittää. Nyt riittää. Meillä on hasteja elementit mukaan. Nyt riittää. Sinne vaan. Ja silloin sä justiinsa päätät ruveta hyökkäämään tuolla ihme tolla hyökkäyksellä. No joo. Stackeri saa jään täyteen ja aika äkkiä. Come on. Go, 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 go. Give it hell. Come on, kill it. Come on. And fall and blade it. Oi, herra, jästäs melkein 55 tonnia snow. A man. A manly man, not a sissy man. A manly man. A man, a man. Joo. Joo, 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 joo. Sitten. Sitten mitä? Miten täällä kuljetaan? How do I walk here? Sillä on tästä taustalle soimaan Pantera Valk. Eee! Why not? Why the hell not? Hyvää kappale. Attention! All people, staff members and these, prepare to fight. It's gonna be fun. Mitä? Eläkää nyt ihan oikeesti! Fuck! Leikkaliin maskartelu jatkuu, koska ei tässäkään mitään uutta nähtävää. God damn you guys! No niin! Niin kuin minäkin sen suunnittelin, että joo. Joo. Rehellisesti sanoen, minä haluan pikkuhiljaa jo saada tämän oikeesti purkitettua tämän pelin. Saada tämän sarjan valmiiksi. Joo, että sillä lailla. Ylimääräisiä kaikkia mahdollista koitetaan leikata pois sitä mukaan, kun niitä on. Saajan purkitettua tosiaan tämä loppuun asti. Koska täällä vielä on, niinku huomaa, siellä on hirviästi taisteluita vielä tulossa. Oh my lord, do I have to? Tehän tää onnistu tää väistö. Näi, sinä olet niin nopea. Haista nyt jo kukkanne! Voi että, minun pitää nämäkin ottaa äkkiä hengiltä. Noi! No problem at all. Ei se mitään ongelmia, mutta niin se menee turhaa aikaa hukkaan. Hei! Game! Siinä on tämmösiä pakotettu. I don't get this. I do not get this. Morjesta, Shash. Sinäkin tulit kahtele. Okei. Okay. Sinä näyttäis olevan vähän vahvempi kaveri. Joten no, katsotaas, kauanko mulla on nauhoittanut. Okei, okay, on se yli 50 minuuttia jo. Joten meikäläinen ottaa vaan äkkiä matskut talteen ja sitten homma jatkuu. Joten joo, ei tässä mene ku... Tuosta noin vaan sekunti, noin! Tuli! Expoen käyttämistä. Expoen käyttämistä hyvinkin, niin... Katsotaas. Oliko se Commandossa nimenomaan justiinsa se... perhana? Sovereign Vistor. Jep. Paljonko siihen mä laskiskelin? Noin 80 000 expa. Joten sehän on samaa lähteä tästä yrittää aktivoimaan pikkuhiljaa. Kokeilla, jos se vaikka nyt jo saatas. Vaikka, että ei ihan vielä tai onnistu. Joo, ei se ihan vielä onnistu. Mutta yksi taistelu, niin sitten meillä on tuo Snowlle ultimaattinen hyökkäysvalon. Ai että. Se on kuinkaan helekkarivietä herkkua. Meinasin kaksi kertaa sanoa jotakin muuta helekkarivietä. Joo, okei. Okay. Joo, ota vain se holkaisen. Noin. Sitten oliko Ravagerissa muuta? Ja täällä vielä HP:tä pitäisi olla kaikkia jotain muutakin, mutta missä ne vaatii? Where are the stuff? I want the stuff. Siellä. Strength, no... Joo, tää nyt tekisi. Fine. Ihan miten vain... Cool blood. Pitäisiköhän tuokin näyttää? Kyllähän se pitää näyttää. Mikähän Hopeilla oli... Hetkinen. Nyt pitää ruveta kahtoa, että mikä Hopeilla oli. Oliko se Ravagerissa vai missä se on? Saattaa olla Ravagerissa. Yep, last resort. Deal magic damage with a wide radius chain bonus effect barriers by situations. Last resort. No, tosta mä en sano tosta mitään muuta, kun sekin on hieno. En kinda sitten mene spoilaamaan, että mikä se on. Joten niin jo, lähdetään sitä tavoittelemaan. Oliko se täällä? Joo, siellä. Sitten sai vielä magickiakin tässä mukaan kaupan päälle. Ai että. Ei tää riittää. Nope. Ei se kyllä paljostakaan jään. Gosh darn. Sitten Lightningillahan oli jo opittu se Ravagerista se Army of One, niin sitten täältä mittaa muuta kuin Strengthia lisää. Ja magickia ja kaikkia mitä nyt ikinä saa jäänkään irti, että joo. Let's see. Joo, magickia lisää vielä vainot.
Ja aloitan vaikka sinne... Stefanil. Sulla oli Deathi opittuna ja sä olit Saboter-linjalla täällä jatkoit. Joo. Mieluummin mä lähden tänne suuntaan. Täällä on nimittäin Magickia, jos mä haluan tuota, siis tuota vanilleen käyttää. En välttämättä, mutta... Whatever! Onpa ainakin haettu. Sitten Fang. Sinulla oli Commodosa muistaakseni se... Eikö ollutkaan Commodosa? Oli, se oli se Highwind ja se on jo opeteltu. Noniin. Elikkä Strengthi. Highwind on kyllä myöskin alun perinan perässä. Holy shit, it's cool! It's so cool. Juu, sinne vaan. Ja nyt on kaikki expa käytetty. Alright. Lähetäs astamaan tämä kaveri täältä tuota. Rofta päivät. Käy? Joo, käy? Mitä? No minä et tiedä, mulla menee sanat sekas. Otetaan ja haastetaan se nyt. Let's do this. Tää onhan varmasti oikea paradigmi käytös ja kyllähän se on. Proton behemot. Aivan samaa mikä oot samalla tavalla, mut kaatuu niinku kaikki muukki. Opit tottelemaan ja tulet kysymään. Come on ton. Come on. Protekti, no on hyvä. Ota sitä. Oho. Come on. Oh, nyt otti vähän muukki lämää, mutta ei sitten. Aina voi voittakka. Akeli. Noin. Hiiv. Ei kuluttanut missään. Jaa, teillä on jo kaikki laitettu. No veili oli vielä jollekin tulossa, mutta ihan miten vaan. Mennään jo. Time to start this battle. Oliko meillä joku elementti tuossa meidän hyökkäyksessä nyt? En ole ihan varma. Katsotaan. Okei, otetaan medikki tässä vaiheessa. Just for sitten giggles. On ihan täysin varma, että miten toi tekee. Pentän semmoista destailua. Eihän minä muista. Olen aika varma, että me ollaan erittäin hyvällä mallilla tämän kanssa. Joo. Se nousi seisomaan. Stackeria saa ihan nostettua aika hyvin. Sander, joo, siitäpä vaan kuule, anna tulla kaikki mitä hihasta löytyy. Koska tiedätkö mitä, Proto-behemot? You're no match for me. Take a high road. Menekö siitä noin? Lujaa se mukaan, ettei halua lähteä yläilmoin, katsotaanko. Sieltä final blow, noin. Done and done. Paljonko sä annat, expo? Joo. 3000. Mitä? What the fuck? Joo, ihan miten vaan. Olisiko täällä sitten ehkä se... Otsi Hirvani, kyllä. Otsi Hirvani, ai että. Nyt on kaikki hyvät asset, mitä mä täältä tuli hakkeen, niin ne on nyt kaikki mukana. Jäkkiä välitallennus. Alright. Ja eteenpäin. Missäkin täältä? I got a bad feeling about this. Joo. Oh, hello! Saataisko me kenties... aktivoitua toi? Ei. Eikö oikeesti? Paljonko siitä puuttuu? Minä käyn hakemassa tuon 4 000 kyllä ihan ekaan. Minä haluan sen tuohon taisteluun. Minä haluan tuo yrittää lopettaa oikeesti tyylillä. En tiedä jääkö haaveeksi vai ei, mutta... Niin, yrittää ainakin saa. Sitä lonkettä, jota haluaa tapella meidän kanssa. Haluaako kukkaa meidän kanssa tapella? Ei täällä ole kettä. Antaa palla. Takaisin. Ei siellä ole kettä. Kaikki on lähtenyt. Joten näillä pitää mennä mitä on. Sitten joo, ihan oikein. Sinne vain. Vai että I get a bad feeling about this. Mistäs? Sieltä näkee. Niin. Oliko selän taakse nyt ehkä nyt laitettu piilo? Tuolla. No. Nää takas. Okei. Sinne vaan haastamaan tämä kaveri. Katsotaas, onko sinusta mihinkään. Kyllähän siitä on.
tässä vaiheessa tulee vielä bossi, niin kyllähän siitä on. Ross. I see your power has grown, Mr. Villiers. No matter. We will lay down our lives if that is what it takes to stop you. Oh, we're on the same side here. We came back to stop all of this. Nevertheless, you are the sea. Vai niin, hyvä on sitten. Tanssi tai perään haluaa. We can trust the pawns no more than the foul sea who moved them. Humanity's fate rests in its own hands. Alright! He's not leaving us a choice. Tässä muuten menee järki ja hermot tässä bossissa, sen minä voin sanoa. Tämä on niin näkäinen sitten, kun se sille päälle sattuu. Tulee nimittäin kiireessä ja tehtyä damakea. No, mutta kokeilla. Katsotaan miten käy. No. Come on, buffeja lisää vielä. No. A little bit more. A little bit more. Hope, come on. Veilit kuntoon ja sitten joku puffi vielä sulta itseltä kipusta. Selja veil, okei. Okay. Ja go. Don't do this, Rush. Do not do this. Joo, ja sitten ensimmäisenä on tarkoitus, että saadaan toi stackeri sillä täyteen. Sitten kun se saadaan täyteen, niin sitten tulee kiire ruveta tätä kaveria oikeasti murhaamaan. Yrittää parhaansa siinä, että onnistus. Hyvin heikolta tulee näyttämään, mutta voihan sitä ainakin yrittää. Joo, en usko, että riittää mitenkäänpäin meidän statsit, että saa jää yhdellä stackerillä. Ei ikävä kyllä, että ei tässä ajan. Joo, ei. Ei taida onnistua, joo. Vähän siltä näyttää. Katsotaan, miten nopeasti me saa stackerille veliä nouseen tässä. Joo, ei se mene. Okei, okay. Eli vaatii ehkä 2 kertaa stackerin tälle. Mutta siinä on se huono puoli, että kun tämä yhden kerran on saatu stackeri hoidettua, niin sillä tulee niin perhanaan vahvoja hyökkäyksiä, että pakko olla valmiina laittaa healeri sitten. Tai ei ihan vielä. Katsotaan. Kaikki sen rauhassa. Okei, itse asiassa nyt sieltä healeri valmiiksi. Sitten vielä... Joo, taitaa kereta ottaa. Come on! Smite! Oi, smite onnistui, jes. Helpottaa tätä hemmaa kummasti toi smite. Se siltikin niinku parantaa itseänsä, joo, mutta onnistuttiin saamaan smite. Se on oikein hyvä. Ja nyt alkaa se vaikein osuus, nimittäin meillä pitää olla koko ajan tässä healeri kuitenkin mukana. Sitten meidän pitää tälle koko ajan damakeekin saada tehtyä. Sitten kun se tykkää ruveta ihtiä hiilaamaan. Ja sitten sillä on omiakin buffeja. Voi herran parhana sentään, tässä ei ole paljon varraa, nimittäin jää miettimättä. Nyt kannattaa olla buffit ja statsit kohilla. Sillä että healeri hoitaa oman tehtävänsä ja meillä on koko ajan joku tuonne damakea. Lyömässä nimittäin Snow. Ja sitten Sassi heittää tota perhana stacker leveliä ainakin vähän ylemmäs. Edes vähän. Katsotaan. Okei, nyt te uskaltaa vähäksi aikaa laittaa tämä. Come on. Se ajaa mahdollisimman äkkiä toi stacker level täyteen. Come on. Okei, sitten takas diversity, että on healeri mukana. Please. Rush, don't do this. Nytte yksi kierros. Come on. Noin, stacker on siellä. Nyt aletaan tanssia sinun kanssa. Nyt toivotaan vaan, että meidän tyypit säilyy tarpeeksi kauan hengissä, että me saa. Kyllä ne näyttäis säilyvän, kyllä ne näyttäis säilyvän. Ei se kerkeä niin paljon tehdä tämä oikein. Alright, tämä menee nyt. Oh god, se oli vähän niinku hieman tiukilla meinasilla, mutta ei kuitenkaan liikaa. Joo, 10 000 expaa, jee. Kiitos, jee, moi. Moi! Kato, pakka armaa, face. Running away, eh? I don't understand. We want the same thing.
Why can't we just work together? These people are so blinded by fear, they can't even imagine it. Are we too late? Not yet. And we can't give up. No one else knows the truth. Am I right? Only we knew about the plan to destroy Cocoon. Näinpä. And which Fauci's behind it. Bartandalus. Then what are we waiting for? It's time for some payback. That's what I'm talking about. Once everything's finally out in the open, people are gonna have to wake up from this nightmare. Let's show them how human we still are. All right. Pitkä matka vielä edes. No, kinda. Pitkä matka, kinda. Joo. Just wait a second. Minä haluan katsoa, että... Ei mitään jää. Onko tuolla mahdollisesti jotain? Pääseekö sinne jostain täältä kiertää? Pääsee kiertää, mutta onko siellä mitään? Come on, go! Tuo minä käännän kameran kunnolla. Ei siellä kyllä mitään oo. Tuommoinenkin vaste rakennettu, onko siellä mitään oo. Joo. Miten vain? Sinne niin. Ja let's go. Toivottavasti annetaan kohta mahdollisuus myöskin mennä uuteen alueeseen, kun siirrytään, niin myöskin save pointti. Niin. Älkää tapelko! Why are they hurting each other? Joo joo. Waiting game. Miksi ei tästä tehty vaan tää latausruutu? I don't get it. Mutta kun pitää olla waiting gamea vähän se. Ah, meillä on mennyt täällä. Niin, jos on tämäkin alue vielä. Oh, snap. There's a big dude coming at you. What's he gonna do? Kuule varmaan tunnu missä. Vähän voisin veikata, että se vaan jatkaa matkaa. Fall back! Suppressing fire! Damn! Joo, ei tästä kuule sille vastusta. Oh, you're so fucked. Hiljainen hetki, että hänet muistuttaa. Ai niin, ja se pakottaa tätä vuorosta, niin sitten taistelen tätä vastaan. Pakotetut taistelut on kivoja. Justiinsa tuossa niinku bossin jälkeen. My god, I hate this. Haste tarvitaan, se on varma asia. No joo. Jospa tämä menisi. Kyllä tämä meni. Kuake, au, this is gonna hurt like a motherfucker. Au. Sitten kun se tuotakin tekee niin ilkeen randomilla. Hei, come on, mä justiinsa tulin bossista, älä kehta. Hope, can you heal? Can you heal faster? Tää ottaa järkiä tämän kaverin päähän tai jotakin. God damn it. No kunhan me sille stackeri saa, niin kyllä se siitä vähän se helpottuu, mutta please. Heal faster. Heal faster. You can do it. Aste ja kaikki. Oh no, hope, please. Siellä ei kovin paljon puuttuu, että me saadaan stackeri, että me päästään tätä kunnolla takomaan. Bay, oh no, fuck, this is bad, oh. Come on. Joo, jatka vasta hiilaamista. Kyllä toi lähtee pois, nui. Hei. Goddammit, nämä on vielä semmosia pieniä. Uskokaa pois, nämä on vielä pieniä. Semmosta isompaa vastaan, mistä saa niinku aivan tajuttomasti expaa, niin... että niitten kanssa menee järki, kun niitä yrittää hakata. Siihenkin on oma strategia, mitä mä hyödynnän, mutta... Nyt tuli stackeri. Oh, come on. Kuake, joko taas! Au! How could you? Joo. Get it down on his knees.
kun tässä ei ole mahdollisuutta kertaa tuon jalakoihin hyökätä, että ottais ne ensinnä. Koska niillä isommilla on sentään se, että niiden jalakoihin kun hyökkää, niin saa ja niiltä otettua jalaa pois alta, että ne lopettaa tuon perhanan tömistelyn paikalla. Because that hurts. En tiedä miten se niin paljon mukaan sattuu, mutta äkkiä mene jo! Hyökkää! Katsomit! Smite onnistu, jes! Saatto just ja just onnistu. Perhanan tiukilla se oli, jos se onnistu. Äläpä nyt beita, voi saakeli. Smite! Ennen mielestä, että mä olin hyvä laittaa näitä automaattisesti tänne, että pakotetta, että hei sä menet näitä vastaan tappeleen. Like it or not! Tämä on niin typerää. Tämä on niin typerää. Oh god dammit, minä haluan tuon käyttää. Minä en tänne tullut kuolemaan. Minä käytän vaikka tuo, että mä vähän sen käytän noita perhanan pisteitä. Kerta mulla on se mahdollisuus käyttää, niin minähän sen käytän. Perhanan kun justiinsa bossin otin, niin en anna tälle periksi. En saakeli anna tälle periksi. Ja miten kuake vaikuttaa tonne asti? Se pitäisi olla semmonen, että kun on siinä maanläheisyydessä, niin silloin se vaikuttaa. Mutta kun tossa ollaan ilmassa. Tätä mä en oo koskaan ymmärtänyt. Mitä hemmettiä tässä tapahtuu? Otan kuakesta damakea, vaikka mä en kosketa maata. I don't get this. Älä nyt perhana jaksa. Älä perhana nyt jaksa. This is fucking annoying fight. Come on please. En käytä kyllä toista reneviä. Pakko hopi hoitaa siihen asti, että saa stackeri, niin tulee toi damage. Mitä se heittää? Nui justiisa, niin voi helekkari. Onko pakko? No on näköjään pakko. God damn you. Fucking die already! Tuo on niin perseestä, tuo on niin syvältä mörön perseestä ja kylmä semmonen. Voi vittu! Joo, minun pitää selkeästi laittaa homma pausille, kun nää tämmöset taistelut, nää ottaa päähän tämmöset. Eläkä heitä mitään kuakea nyt te, että sässit tulla. Kyllä se tiukilla oli. Come on, kill it already, vittu, kuole pois! God damn you! The sea. Easy now. Let's go. Let's. God damn it. Tauon paikka, ei sitä mihinkään pääse, mutta onneksi nuokin on kohta hoidettu nuo pakotetut taistelut pois. Tuo oli yksi niitä vittumaisimpia minun mielestä. God damn it. Joo, koska on täällä Ar. Ei, kun me sieltä tultiin. Tässä oli se solttu paikka. Okei. My god, minä otan kyllä välitallennuksia. Nyt on minun pakko laittaa kyllä Final Fantasy 13 pelaaminen paussille. Nyt ei jaksa. Pitää ne jatkaa ensi kerralla ja koittaa sitten jaksaa lisää tätä perhana. Viimeisiä alueita rutistaa pois. Toivottavasti ei tule tommosia nui aggressiivisia ja älyttömän vaikeita ja turhia. Ennen kaikkea turhia pakotettuja taisteluita, joissa ei ole mitään järkiä. Niitä on vielä muutama, sen minä tiedän. Ja mä en ymmärrä, miksi ne on laitettu. Mutta no, ne on vaan hoidettava. Kyllä se tästä. Kyllä tämä läpi mennään. Tämä loppuu vähän tämmöstä tuskaa aina ollut, niin kuin se on nyttekin. Mutta no, jospa se menis. Joo, tänne tosiaan nyt homma paussille. Tältä Rermu kiittää kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.